Keskustellaan aiheesta naisten oikeudet islamissa. Oxfordin sanakirjan mukaan naisten oikeudet ovat yhtä laillisia, taloudellisia ja sosiaalisia oikeuksia kuin miehillä. Ennen kuin tarkastelemme naisten oikeuksia islamissa, meidän on jätettävä syrjään nykyaikaiset kategoriset lausunnot siitä, kuinka naisten tulisi johtaa elämää. Sinun on tarkistettava älysi, ennen kuin uskot siihen, mitä muut sanovat. Koska mielemme voi harhautua monta kertaa. Koska oli aika, jolloin suuret tutkijat ajattelivat, että kuun valo on sen oma valo. Mutta nyt tiedämme, että kuun valo on auringon heijastama valo. Vastaavasti, jos teet johtopäätöksesi siitä, kuinka media kuvaa enimmäkseen naisten oikeutta islamissa, saatat tuntea, että naisten oikeus islamissa on alistettu. Nykyään 20–25% maailman väestöstä on muslimeja. Jotkut muslimiyhteiskunnat ovat lähellä islamin opetuksia. Vaikka jotkut muslimiyhteiskunnat ovat kaukana islamin opetuksista. Joten jos joku haluaa arvioida naisten oikeuksia islamissa, heidän ei pitäisi arvioida sitä katsomalla, mitä muslimit tai mitä muslimiyhteiskunta tekee. Heidän tulisi arvioida se islamin aitojen lähteiden perusteella. Islamin aitoja lähteitä ovat Korani ja aito hadith. Korani on viimeinen ja viimeinen Jumalan ilmoitus. Aito hadith on islamin viimeisen sanansaattajan profeetta Muhammadin opetuksia. Nyt tarkastelemme naisten oikeutta islamissa yllä mainittujen aitojen lähteiden perusteella. Olen jakanut laajasti aiheen naisten oikeuksista islamissa 6 luokkaan. 1. Naisten hengelliset oikeudet islamissa. 2. Naisten taloudelliset oikeudet islamissa. 3. Naisten sosiaaliset oikeudet islamissa. 4. Naisten koulutusoikeudet islamissa. 5. Naisten lailliset oikeudet islamissa ja 6. Naisten poliittiset oikeudet islamissa. Koranissa ja aitoissa hadithheissa on useita jakeita näiden luokkien selittämiseksi yksityiskohtaisesti. Mutta jotta se olisi helppo ymmärtää, yritän selittää kunkin luokan vain yhdellä tai useammalla jakeella. Ensin tutkitaan islamin naisten hengellisiä oikeuksia. Paratiisi on tarkoitettu vain miehille, se on yleinen väärinkäsitys ei-muslimien keskuudessa islamista. Tämä väärinkäsitys voidaan helposti selventää Koranin jakeilla. Suura Nisa luvun 4. jakeessa 124 sanotaan: Jos mies tai nainen uskoo ja tekee hyviä tekoja, he tulevat varmasti taivaaseen, eikä heille tehdä mitään epäoikeudenmukaisuutta. Luukmalla yllä olevan jakeen opimme, että islamin miesten ja naisten hengelliset velvollisuudet ovat samat. Naisena on siis oikeus päästä paratiisiin uskomalla Allahiin ja tekemällä hyviä tekoja. Tarkastellaan nyt islamin naisten taloudellisia oikeuksia. Islamissa nainen on taloudellisesti turvassa. Ennen avioliittoaan isän ja hänen veljensä on huolehdittava hänestä.
Avioliitonsa jälkeen aviomiehen ja pojan vastuulla on huolehtia hänestä. Sura Nisan luvun numero 4 jakeessa 34 se mainitaan. Miehet huolehtivat naisista ja heidän vastuullaan on tukea heitä taloudellisesti. Lisäksi Sura Nisan luvun numero 4 jae numero 4. Sanoo, anna lahja naisille, joiden kanssa aiot mennä naimisiin. Avioliiton aikana morsian saa sulhaselta lahjan rahana tai omaisuutena. Tämän sulhasen antaman lahjan nimi on maar. Lisäksi islamissa naisen sallitaan periä. Sen yksityiskohdat mainitaan Sura Nisan luvun numero 4 jakeissa 11 ja 12. Ja naisten ei tarvitse käyttää osuuttaan perityistä varallisuudesta tai ansaitsemastaan rahasta perheelle. Koska miesten vastuulla on huolehtia heistä taloudellisesti. Siksi islamissa naiset ovat taloudellisesti turvassa. Naisten on myös noudatettava tiettyjä sääntöjä, jos hän haluaa ansaita rahaa työskentelemällä. Mutta se on eri aihe. Joten naisena on hänen oikeus, että mies saa taloudellista apua. Tarkastellaan nyt naisten sosiaalisia oikeuksia islamissa. Olen jakanut islamin naisten sosiaaliset oikeudet edelleen 4 alaluokkaan. 1. Tyttären oikeudet islamissa. 2. Vaimon oikeudet islamissa. 3. Äidin oikeudet islamissa ja 4. Sisaren oikeudet islamissa. Ensin tutkitaan tyttären oikeuksia islamissa. Suura Nahlin luvun numero 16, jakeet 58 ja 59 sanotaan. Ne, jotka ajattelevat, että naislapsen syntymä on häpeä, tai ne, jotka ajattelevat tappaa hänet, heidän tuomionsa on paha. Sunan Ibn Majahin haditissa numero 3670 on aito hadit. Profeetta Muhammad sanoi siellä, jokainen, joka kasvattaa 2 tytärtä rakkaudella ja hellyydellä, menee paratiisiin. Joten tyttärenä on hänen oikeutensa vanhempiensa kasvatettavaksi hyvällä hoidolla ja hellyydellä. Nyt tutkitaan vaimon oikeuksia islamissa. Suura Nisa luvun 4 jakeessa 21 sanotaan. Avioliitto on pyhä sopimus aviomiehen ja vaimon välillä. Ja Sura Nisan luvun numero 4 ja 19 euroa mukaan. Morsomen lupa on pakollinen avioliittoon. Lisäksi Sura Nisan luvun numero 4 jakeessa 19 sanotaan. Kohtele vaimoasi ystävällisesti, vaikka et pidä hänestä. Joten vaimona on hänen oikeutensa miehensä kohdeltavaksi tasa-arvoisena elämänkumppanina. Katsotaan nyt äidin oikeuksia islamissa. Suura Israelin luvun numero 17 jae numero 23 sanoo. Älä edes sano vanhemmillesi. Lisäksi luvussa 6 sanotaan Sura Anaamissa jae 151. Ole ystävällinen vanhemmillesi. Jihadin kirjan haditin numero 3106 on aito hadit.
Profeetta Muhammad on sanonut siellä, paratiisi on äitisi jalkojen alla. Joten äidinä on hänen oikeutensa, että lapset kohtelevat häntä enemmän rakkaudella ja myötätunnolla. Katsotaanpa nyt sisaren oikeuksia islamissa. Suura Taubahin luvun numero 9 ja 71 euroa sanoo. Uskovat miehet ja naiset tukevat toisiaan. Heidän tulisi kannustaa toisiaan tekemään hyviä tekoja, maksamaan zakatille, paastoamaan ja tottelemaan Allahia ja hänen lähettiläänsä. Ja heidän tulisi myös rohkaista toisiaan kieltämään paha. Tämä tarkoittaa, vaikka uskovat miehet ja naiset eivät olisikaan sukulaisissaan, heidän tulisi sosiaalisesti tukea toisiaan kuten veli ja sisar. Joten sisarena on hänen oikeus, että veljensä saa sosiaalista tukea. Keskustellaan nyt naisten koulutusoikeuksista islamissa. Ensimmäinen Allahin paljastama opas koko ihmiskunnalle Koranissa ei ollut kyse salaahista, rakkaudesta tai paastosta. Mutta kyse oli ikrasta. Ikra tarkoittaa lukemista, julistamista, toistamista. Korani sanoo tämän sura Ikran luvun numero 96 jakeessa 1. Joten ensimmäinen Allahin antama opas Koranissa oli lukea. Se oli tarkoitettu sekä miehille että naisille. Lisäksi aito hadith Ibn Maaja haditista numero 224 sanoo. Jokaisen muslimin miehen tai naisen on pakollinen hankkia koulutus. Ja jos luemme Sahih Bukharin, opimme, että profeetta Muhammad käytti erityistä aikaa kouluttaakseen vain naisia. Hän lähetti myös sahaban kouluttamaan erityisesti naisia. Tämän vuoksi jopa tietämättömyyden päivinä on useita esimerkkejä suurista naisista, jotka olivat tutkijoita. Paras esimerkki on Aisha bint Abi Bakr, hän on opettanut yli 88 erilaista tutkijaa ja yli 2210 haditia kerrotaan hänen auktoriteetillaan. Toinen esimerkki on Salma, jota pidettiin älyllisinä naisina ja oppineina naisina. Toinen esimerkki on Fatima bint Qais, jota pidettiin erittäin asiantuntevana naisena. Toinen esimerkki on Safia, jota pidettiin älyllisimpänä naisena. Toinen esimerkki on Sulaim, jota pidettiin viranomaisena ja älykkäänä naisena. Toinen esimerkki on Syeda Nafisa, joka opetti monia tutkijoita, mukaan lukien Imam Shafi. Toinen esimerkki on Aisha bint Saad ibn Abi Waqqas, joka opetti monia tutkijoita, myös Imam Malik. Tuolloin ihmisiä koulutettiin harvoin. Mutta silti islamissa näimme useita esimerkkejä naisista, jotka olivat suuria tutkijoita. Joten naisena hänellä on oikeus saada vanhempiensa, veljiensä tai huoltajiensa koulutus. Keskustelkaamme nyt naisten laillisista oikeuksista islamissa. Islamissa laillisesti miehet ja naiset ovat tasa-arvoisia. Tasa-arvoisen lain, joka tunnetaan nimellä Kiisas, mukaan mainittu sura Bakarahin luvussa 2 jae 178 ja 179 sanotaan. Rangaistus on sama molemmille samasta rikoksesta.
Esimerkiksi jos mies tappaa naisen, mies tuomitaan kuolemaan ja jos nainen tappaa miehen, se nainen tuomitaan kuolemaan. Lisäksi Sura Maidahin luku 5 ja 38 € päivää. Jos varas todistetaan syylliseksi, olipa kyseessä mies tai nainen, heidän kätensä tulisi katkaista. Lisäksi Sura Noorin luvun numero 24 jakeessa 2 sanotaan. Jos haureuttaja todistetaan syylliseksi, olipa kyseessä mies tai nainen, heidän pitäisi saada rangaistuksena 100 piiskaa. Lisäksi Sura Bakarahin luvun 2 ja 282 € osoittaa. Naisilla on oikeus olla todistajia. Lisäksi Sura Noorin luvun numero 24 jakeessa 4 sanotaan. Jos joku syyttää naisen siveyttä ja vaatimattomuutta eikä tuo 4 todistajaa, anna heille 80 ruoskaa rangaistuksena. Näin islam suojelee naisen arvokkuutta laillisesti. Joten naisena on hänen oikeudensa olla arvokas ja kohdella tasavertaisesti lailla. Keskustelkaamme nyt naisten poliittisista oikeuksista islamissa. Selitän naisten poliittista valtaa islamissa, kerron tapauksen, joka tapahtui Umarin hallinnon aikana, joka oli islamin toinen kalifaatti. Se mainitaan Musannaf Abdalratsak 10420, se. Keskustelun aikana masjidin mahrista. Umar pyysi naisia olemaan vaatimatta miehiltä erittäin suurta määrää maar-avioliittoon. Tuolloin eräs nainen masjidin viimeisestä rivistä vastusti tätä. Ja hän viittasi Sura Nisan luvun 4 jakeeseen 20. Ja hän kysyi, kun Allah ei ole asettanut mahrille ylärajaa, miksi Umar pyytää heitä asettamaan ylärajan. Kuultuaan tämän islamin toinen kalifaatti Umar oli samaa mieltä hänen sanoistaan väärin ja peruutti välittömästi lausuntonsa. Yllä olevasta esimerkistä voimme nähdä, että tavallinen nainen masjidin viimeiseltä riviltä vastusti perustuslain rikkomista ja se tunnustettiin välittömästi. Joten naisena on hänen oikeus esittää mielipiteensä hallitsijalle. Toistaiseksi olemme nähneet kaikki luokat, jotka koskevat naisten oikeuksia islamissa, aidoista lähteistä. Yllä oleva keskustelu oli lyhyt selitys naisten oikeuksista islamissa. Nyt olisit ymmärtänyt, että islamissa naisilla on paljon etuoikeuksia. Koska miehet ja naiset ovat erilaisia fysiologisesti, psykologisesti, biologisesti ja fyysisesti. Näiden erojen perusteella Allah on asettanut heille velvollisuudet. Jotkut tehtävät ovat identtisiä, jotkut tehtävät eivät ole identtisiä. Joissakin tehtävissä miehillä on enemmän etuja, toisilla naisilla on enemmän etua. Siksi Allah antaa miehille ja naisille samat ja erilaiset velvollisuudet riippuen heidän samankaltaisuudestaan ja eroista. Jotta he voivat elää yhdessä sopusoinnussa ja rauhassa. Tämä on syy, jos analysoitat naisten oikeuksia islamissa Koranin ja aidon haditin perusteella.
Loogisesti hyväksyt sen, että islamilaiset naiset ovat suojattuja eikä heitä alisteta. Olkoon Allahin rauha ja armo kaikille edellä mainituille henkilöille. Kaikki ylistys on Allahille, joka on kaikkien maailmojen Herra.